Päivää vaan kaikille paikalla olijoille. Mä oon Jussi Pekkola, koulutukseltani psykiatrinen sairaanhoitaja ja seksuaalineuvoja. Työskentelen Miessakit ry:n 3 vuoden hankkeessa väkivaltaa kokeneet miehet. Ja meidän hanke, kun nimestäkin saattaa jo aavistella, niin antaa tukea väkivaltaa kotona kadulla kokeneille miehille. Ja miessakeista voitte käydä lukemassa lisää nettisivuilta. Sivuilta, niin sieltä löytyy tietoja meidän eri hankkeista. Ja tosiaan luennon aihe on tänään, miksi mies jää väkivaltaiseen parisuhteeseen. Ja lähden liikkeelle ihan tilastoista, että miten tämä tilastojen valossa näyttäytyy tämä väkivallan kohdentuminen miehiin, niin poliisin tietoon tulleesta väkivallasta parisuhteessa niin noin 30% kohdistuu miehiin. Ja siinä kun mennään törkeisiin pahoinpitelyihin, tapon yrityksiin, niin silloin miesten osuus on yli 50%. Mutta sitten taas, kun mennään tappoihin ja murhiin parisuhteessa, niin naisten osuus on huomattavasti suurempi. Tämä poliisin tieto on tullut, niin siitä tulee vain ja ainoastaan se pieni osuus tästä kaikesta rikollisuudesta tai väkivallasta, mitä parisuhteessa on. Ja sitten, että saataisiin vähän laajempi kuva, niin pitää mennä noihin kyselytutkimuksiin. Ja niiden perusteella tämä on aika lailla jakautunut tasaan, että kuka sitä kokee parisuhteessa. Ja tällainen miehille tyypillinen asia on ehkä tuo, että valtaosa miehistä ei puhu tästä kokemastaan parisuuden väkivallasta yhtään kellekään. Eri syistä, häpeä varmaan yksi suurimmista. Pikainen katsaus siihen, että minkälaista tämä miesten kokema parisuuden väkivalta on, ja tässä luennossa niin mä puhun siitä, että mitä meidän asiakas tapauksista on noussut ja sitten mitä tutkimukset osoittaa, että minkälaista se on se väkivalta ja mitä se aiheuttaa. Niin tämä henkinen väkivalta on varmasti se yleisin väkivallan muoto, ja se on myös vaikea tunnistaa ja todistaa, että milloin siinä on kysymys väkivallasta. Ja varsinkin miehillä on niin kuin paljon ongelmia siinä, että he ei niin kuin tiedosta sitä, että he on joutunut tällaisen henkisen väkivallan kohteeksi, että on vain epämääräinen ahdistus ja paha olo. Ja sitten kun sitä lähdetään purkamaan, että mitä siellä on tapahtunut siellä parisuhteessa, niin voi tulla ilmi erilaisia henkisen väkivallan muotoja. Se voi olla alistamista, määräilyä, mykkäkoulua, niin kuin ihan tällaista ylimenevää mustasukkaisuutta ja yleensäkin tällaista niin kuin ihmisen latistamista, ja että kaikki tekeminen on väärin ja sosiaaliset taidot on puutteellisia, ja tätä tuodaan sitten eri tilanteissa esille ja pyritään alistamaan tätä väkivallan kohdetta. Fyysinen väkivalta on vähän selkeämpi, siinä nyt lyödään jollain tai heitetään jollain esineellä tai näin. Ja miesten kohdalla tässä on noussut esiin se, että miehet usein vähättelee sitä kokemansa väkivaltaa, että vaikka sitä olisi paljon ja se olisi aika julmaakin, että on murtumia ja muuta, niin sitä vähätellään ja ajatellaan, että ei se nyt ole niin vakavaa. Ja myöskin on se ajatus siitä, että jos se oma kumppani on esimerkiksi pienempi kokoinen, niin on se ajatus, että pystyy puolustautumaan sitä väkivallan tekijää kohtaan. Ja usein se onkin niin, koolla on merkitystä siinä, että kuinka pystyy puolustautumaan, mutta se, että jos tulee mukaan kättä pidempään tai se tulee yllättäen, niin silloinhan me ei siihen ehditä reagoida. Sitten mä oon nostanut tuon seksuaalisen väkivallan tänne ihan erikseen sen takia, että se on kaikkein niin kuin vaikein usein ymmärtää, että miten miehet sitä niin kuin kokeeko ne parisuhteessa sitä, niin kyllä kokee. Ja henkisen väkivallan muotoja on esimerkiksi miehen kykyjen koon tai jonkun muun
mollaaminen ja mahdollisesti muiden kuullen tämän tekeminen. Ja siinä pyritään iskemään sinne, mihin tiedetään, että varmasti sattuu. Mennään seuraavaan diaan. Ja vähän siitä, että mitä erityispiirteitä tässä parisuuden väkivallassa on silloin, kun kokija on mies, niin se, että tämä on vaiettu, vähäteltykin asia. Tästä on hirveän vähän tutkimustietoa ja sitä kautta ehkä se on osa syy siihen, että miehet on oppineet tummistamaan silmänsä eikä raportoi siitä kokemastaan väkivallasta. Ja nämä nostot on suoria lainauksia meidän nettikyselyyn, johon me saatiin 200 vastausta ja siitä tulee julkaisu myöhemmin tänä vuonna. Edelleen on tämmöinen, missä on tapahtunut suuri muutos siinä, että miehet kokee, että viranomaiset tai sosiaali- ja terveysalan ihmiset ei ota tätä miehen kokemusta vakavasti. Ja tässä tosiaan on suuri muutos parempaan tapahtunut, mutta edelleen tulee miehiä, jotka kertoo, että heitä ei ole uskottu tai heitä ei ole edes kuultu tällaisessa väkivaltatilanteessa. Ja tähänkin varmasti se, että tätä tutkitaan enemmän, puhutaan enemmän ja tarvitaan rohkeita ihmisiä, ketkä hakee apua silloin, kun tätä on, ja sitä kautta myös viranomaiset kohtaa näitä miehiä. Tämmöinen syyttely ja osoittelu tässäkin kohtaa on ihan turhaa. No sitten on myös tämmöinen, että osa miehistä itse pitää tätä naisen aggressiivista käyttäytymistä jopa huvittavana tai vähättelee sitä. Ja tuo huvittavuus, niin kyllä media edelleen tuo oman osuutensa tähän asiaan, että tämähän on kautta aikojen ollut vähän semmoinen huumorin kohde, että jos se nainen heiluu siellä kaulimen kanssa, niin se on ollut hauskaa sitten jossain määrin. Ja edelleen tässä esimerkkinä voin nostaa tällaisen ohjelman, kun Kaikki vastaa yksi, jossa on Janne Kataja ja Sara Forsberg, ja siinä mainoksen lopussa Sara Forsberg tyrkkää tämän itseään päätä lyhyemmän Janne Katajan nurin siinä. Ja sen on sitten kai tarkoitus olla hauskaa. Mutta jos sen asetelman kääntää toisinpäin, että siinä on isokokoinen mies ja pienikokoinen nainen, niin uskon, että se ei samanlaista paikkaa Suomen televisiossa saisi. Että siitä voisi nousta aikamoinen älämölö. Sitten on tämmöinen asia, että sukupuolensa vuoksi miehiä pidetään valmiimpana, kykenevämpänä väkivaltaa. Se on tosiasia, että kaikesta väkivaltarikollisuudesta, kun puhutaan myös katuväkivallasta, niin suurin osa tekijöistä on miehiä, mutta se ei tee kaikista miehistä väkivaltaisia, vaan tämä väkivalta yleensä kasaantuu pienelle osalle ihmisiä, jotka elää yhteiskunnan reunamilla, asunnottomia, työttömiä, päihdeongelmaisia, mielenterveysongelmaisia, jotka näkyy näissä tilastoissa sekä tekijöinä että kokijoina. Sitten olen nostanut tähän myös tällaisen, että osa tutkimuksista, missä on selvitetty väkivallan traumatisoivaa vaikutusta miehiin versus naisiin, niin aika monesti tullaan siihen lopputulemaan, että miehet ei traumatisoidu väkivallasta yhtä paljon kuin naiset. Tässä kohtaa itse kyllä mietin paljon sitä, että kuinka paljon tähän vaikuttaa se, että miehet on opetettu, että sitä pitää kestää eri tavalla. Ei ole luvallista raportoida siitä, ja sitä koetaan jopa hävettävänä kertoa tällaisesta heikkoudesta. Ja sitten toisaalta voi miettiä, että jos on näin, että mies ei traumatisoidu, niin mikä se psyykkinen suoja miehillä on siinä kohtaa, että he ei traumatisoidu samalla tavalla. Ne sitten taas kun katsoo tilastoja mielenterveysongelmista, persoonallisuushäiriöiden ilmenemisestä ja itsemurhista, niin ei tämä ainakaan näy siellä, että miehet ei traumatisoituisi samalla tavalla, että kyllä se näyttäisi sen perusteella tämä niin kuin ikävä traumaattinen kaltoinkohtelu
osuvan miehiin ihan yhtä lailla. Eli en ihan löydä sitä samalla tavalla kuin nämä tutkimukset osoittaa. Ja tämä kiintymys ja traumateoria, niin ne on kyllä vankalla pohjalla siinä mielessä, että sekin puoltaisi sitä, että tässä sukupuolen kohdalla ei ole semmoista eroa, että kuka traumatisoituu ja kuka ei. No, nopeasti vielä siitä, että miten tämä vaikuttaa miehiin, niin parisuhteen väkivallassa tässä on usein juuri se, että ihmettelystä aiheuttaa ja hämmennystä se, että se ihminen, joka rakastaa ja jota rakastaa, niin kykenee todella ikäviin tekoihin. Että tämmöinen kaksoisviestintä, että olet samaan aikaan todella rakas, mutta samaan aikaan arvoton, niin kyllä se aiheuttaa varmasti kaikissa ihmisissä tämmöinen tilanne ja pitkittyneenä varsinkin niin ahdistusta, masennusta ja arvottomuuden tunnetta. Ja tähän asti, mitä tässä nyt on näitä dioja ollut, niin itse en ole löytänyt oman työn kautta tai lukemani materiaalin tai sen perusteella, että mitä ollaan kierretty meidän hankkeen kanssa eri toimijoita poliisista rikosuhripäivystykseen ja Maria-akatemiaan ja lyömättömään linjaan, että mikä se varsinainen ero siinä sitten on miesten ja naisten tekemässä tai kokemassa parisuhteen väkivallassa sen syissä tai seurauksissa, niin kyllä se enemmän on samankaltaisuutta kuin niitä eroja. Tässä on sitten vähän nostettu kommentteja siihen, että mitä kun meillä on ollut netissä mainoksia meidän hankkeesta, niin minkälaista palautetta sinne tulee. Eli aika moista tissaamista ja alistavaa kommenttia ja hämmentävääkin kommenttia, mutta tässä kohtaa kun miettii sen, että mistä tämä kumpuaa tämmöinen suhtautuminen, niin mahdollisesti ihmisen omasta traumaattisesta kokemuksesta, kaltoinkohdellusta, lapsuudesta tai jostain muusta pelosta tai sitten väkivaltaisuuden ihannoinnista. Oli miten oli, niin siinä, että joku viisas on sanonut, että ne on ne avoimet haavat, jotka kirvelee, kun suolaa heitetään päälle. No, minkälaisia miehiä meidän palvelun pariin on tämän parisuhteen väkivallan osalta löytänyt, niin ne on nuorimmat on alle 30-vuotiaita, pohtii perheen perustamista ja voi olla ensimmäinen vakava suhde ja siinä kohtaa jo havahdutaan, että nyt ei ole kaikki kunnossa ja silloinhan mennään hyvään suuntaan, että siinä voi parisuuden löytää vielä hyvän suunnan, mikäli kumpikin osapuoli pystyy hakemaan apua omiin ongelmiinsa ja mahdollisesti jatkamaan tätä suhdetta onnistuneesti. Useimmilla meidän asiakkaista on pieniä lapsia tai lapsia, ja siinä nyt tulee se, mikä usein muissakin ongelmissa erotilanteissa, missä tätä väkivaltaa esiintyy usein paljonkin enemmän kuin muissa tilanteissa, niin kuormitus ja ruuhkavuodet, niin se tuo mukanaan kaikenlaisia erilaisia ongelmia, muun muassa väkivaltaa, silloin kun niitä tunteita ei osata käsitellä tai hakea apua silloin, kun tarvitaan apua ihan siihen kodin arjen pyörittämiseen tai niihin omiin henkilökohtaisiin ongelmiin. Vanhimmat on meidän asiakkaista yli 80-vuotiaita ja on voinut elää vuosikymmeniä tällaisessa alistavassa väkivaltaisessa suhteessa. No, sitten niihin syihin, mitä on jäädä tällaiseen suhteeseen, niin se on tässä tullut sanottua jo, että se voi olla kotoa opittu malli. Paremmasta ei ole tietoa ja se on normaali tilanne, että tämmöistä esiintyy. Tämmöinen ylisukupolvisuus on nähtävissä useinkin tämmöisissä tilanteissa. Sitten on myös ihan rakkaus sitä omaa kumppania kohtaan ja siinä kohtaa se ajatus, että tällä rakkaudella pystytään muuttamaan se toisen käytös väkivallattomaksi. Apua siitä on
rakkaudesta tässäkin kohtaa, mutta usein tämmöinen väkivaltainen ihminen ei lopeta sitä väkivaltaansa ilman, että hän saa siihen ihan jonkunlaista apua. Sitten on nämä käytännön asiat. Nyt esimerkiksi pääkaupunkiseudulla asuminen on ihan käsittämättömän kallista. Muuttaminen on aina iso stressitekijä. Sitten jos on lapsia mukana, niin niiden lasten kohdalla kaikki koulukuljetukset ja muut, niin se voi pitää pitkäänkin yhdessä, vaikka se tilanne kotona olisi hyvinkin hankala. Kohtalon usko osalta saattaa olla se, että tämä on vain minulle tarkoitettu. Uskonto voi olla semmoinen, että ajatellaan, että siitä eroaminen siitä suhteesta on suuri häpeä ja sen takia jäädään tällaiseen suhteeseen, mikä tuottaa ahdistusta ja pahaa oloa koko perheelle. Se, että jos tätä parisuuden väkivaltaa on, niin kyllä se hyvin paljon se vaikuttaa niihin lapsiin. Vaikka he ei sitä todistaisi paikan päällä, mutta kyllä he aistii sen ikävän tunnelman ja kuuleehan he lapset, hyvinkin pienet lapset, traumatisoituu jo. Sitten voi olla ihan yksijäämisen pelko, mitä tämä väkivallan tekijä voi ruokkia esimerkiksi alistamalla ja sanomalla mitätöimällä, että sinä et tule saamaan ketään koskaan. Ja koston pelko voi olla, että sitä voidaan myös ruokkia, että jos lähdet tai kerrot tästä, niin minä teen itsemurhan tai vahingoitan lapsia tai teen sinusta perättömän ilmoituksen väkivallan tekemisestä tai muusta. Ja kyllä tämä huoli lapsista, se niiden pärjääminen, sen väkivaltaisen puolison luona tai pelko niiden menettämisestä on usein näillä meidän asiakkailla se suuri kysymys. Ja sitten on myös se, että ilman kykyä nähdä omat puutteet realistisesti, niin ei kykene näkemään toisenkaan puutteita ja sen kautta ei osata hakea apua siihen tilanteeseen. Et apua on saatavilla ja sitä niin kun siitä moni hyötyy, jos vaan pystyy katsomaan tilannetta ihan avoimesti ja myöntämään ne omat avun tarpeet ja omat ongelmansa. Ja ehkä vielä viimeisiksi sanoiksi, mitä itse pidän semmoisena hyvänä ohjenuorana omassa työssä, että se, että poliisi pidättää ja syyttää ja tuomari tuomitsee ja itse ja muutkin, ketkä näitä miehiä ja naisia kohtaa, tekijöitä ja kokijoita, niin sen uhrin tai syyllisen hakeminen tai osoittaminen on sinänsä ihan turhaa, vaan meidän tällä alalla työskentelevien päätehtävä on yrittää miettiä, että minkälaisesta syystä tämä johtuu ja minkälaista apua tämä koko perhe tässä hankalassa tilanteessa tarvitsisi. Aika loppukin jo, tai yksi kysymys tulee, niin ja olkaa yhteyksissä meihin suoraan miessakkeihin, jos on lisäkysyttävää. Meidän nettisivuilta löytyy tietoa aiheesta lisää, käykää katsomassa sieltä. Joo, tässä kysytään, että miten paljon teille ottaa miehet yhteyttä kysyäkseen, mistä väkivaltainen kumppani voisi saada apua. No jos kyseessä on heterosuhde, niin silloin naiset saa apua. Esimerkiksi Maria Akatemiasta Demeter-työ on pitkään tehnyt töitä väkivaltaisesti käyttäytyvien naisten parissa. Ja sitten jos on kysymys homosuhteesta, niin silloin esimerkiksi Lyömätön linja tai muut toimijat, Jussityö ja tämmöiset pitkään alalla olleet, ketkä tekee sitten taas tämän aggressiohallinnan parissa töitä, niin sinne voi sitten ohjata sinua. Okei. Ei ollut muita kysymyksiä. Minä toivotan hyvää kevään jatkoa kaikille ja käykää tutustumassa meidän sivuihin. Kiitos.